Täällä se mun projekti pikappi Mazda vielä seisoo omassa pressutallissaan. Hyvin on taas talven koettelemuksista selvitty ja semmoista. Tää puoli tosiaan olisi siloteltu ja muutenkin aika hyvään vaiheeseen saatu ja runko on sijoittu, maalattu. Periaatteessa täällä olisi kuskin puolella enää etulokarissa ja vähän jotain lommojen paikkailua, niin pääsis maalaamaan. Saa nähdä joskus tänä kesänä sitten saisi aikaiseksi sen. Joo, tehdään tämmönen kevätstartti. Väliaikainen bensakanisteri on paikallaan. Joo, ei oo ilmaa tullut järjestelmään. Sitten jonkinlaisen akun mä tähän tulin. En tiedä kyllä onko tarpeeksi voimaa siinä, mutta katsotaan. 2.2 diesel. Jees, kuinka tää ovi nyt sitten aukeskaan, saadaanko se? Kaikki kahvat on pois. Joo, tuo taisi olla oikea avain. Jäykkä kytke muuten. Vapaalla. Hirrat meni päälle. Perkele! Oho! Lähti heti ensimmäisellä. Hieno, sitten.